Joo, eli morjens vaan kaikille. Joten siis mä aloitan peli tubettamisen. Ja tässä nyt, älkää välittäkö tästä tausta-videosta. Tää oli nyt vain yksi. Ja että saan puhuttua tämän alun pois. Mutta joo. Elikkä mä pelaan kaikennäköisiä pelejä, saa ehdotella. Mä tuun availemaan ehkä keissejä, laatikoita. Ja mä laitan Steamin englanniksi, se on nyt ollut suomeksi jonkun aikaa. Mutta joo. Ja sitten mä kuvaan tuolla Frapsilla. Frapsi on mun mielestä tosi hyvän laatuinen tai ainakin tarpeeksi. Ainakin mulle, koska mä en nyt oo mikään semmonen kunnollinen vielä. Ja sit mulla oli vaan tämmöstä pikku tiedotteluasiaa, että tämmösiä tulee ja tuun sitten ostamaan kaikkia avaimia ja laatikoita. Laatikoita enimmäkseen löytää, tai ainakin niitä löytää helpommin kuin sitten, että mieluummin mä löydän niitä kuin ostelen, koska tulee halvemmaksi. Ja sitten taitaa tulla jotain videoa niistäkin. Mut joo, CSGOta ehkä jossain kohdassa ja pelejä saa ehdotella. Mä kuvaan tämmösiä ihan normi gameplay-peluita ja sitten ei mulla sit sen enempää mitään tarkempaa asiaa tässä. Että no, nähdään sitten ensi videossa. Jos kiinnostaa, niin tilaa kanavani ja kattokaa ensi videoni. Se olisi moro.